Terve. Siinä olisi mersu. Perkele. Ja hänkin on meillä jäänyt nyt hiukan ylimääräiseksi autoksi, joten siitä voitaisiin luopua. Sehän on siis 20-paikkainen linja-auto. Tai 20 paikkaa plus kuski, 20 matkustajapaikkaa. Päälle päin ihan siistin näköinen. Viis 19, eli on sanottu, että sillä Mersun, nykyisten Mersujen parhaimmalla koneella, tiedä siitä sitten. Sähköllä toimiva etuovi. Xenon valot meillä siinä on. Kaareajovalot siinä on. Alkolukko löytyy, on huollettu. Peruutuskamera. Käynnistyy. Niin kuin Mersu käynnistyy. Lampun vikavalo palaa. Yhtään lamppua ei ole pimeänä. Mutta äärivaloiksi on vaihdettu ledit. Ja se tämä ei tunnista sitten sitä. Et siellä valot palaa. Taakse vähän valoja päälle kanssa. Me kurkistetaan sinnekin. Sisustus on täysnahka sisustus. Musta. Minun mielestä todella tyylikäs. Tämä on minun mielestä meidän parhaimman näköinen auto sisältä. Kaikki penkit on ehjiä. Ja verhoilu muutenkin täältä kaikkinensa on todella siistissä kunnossa. Eli nuo äärivalot on ledejä, joista se sitten
luulee, että sieltä on jotakin palannut. Nätisti ja tasaisee se hyrskyttelee. Täällä myös kaikki äärivalot palaa. Kilometrejä on 375 435. Eli ei tämän mallin Mersulle vielä pahasti. Tavaratilahan näissä ei ole kovin runsas, mutta kyllä sinnekin niin nyt jotakin mahtuu. Ja täältäkin kaikki penkkien verhoilut on ehjät. Katsastettu on kesäkuussa. En muista tarkempaa päivää. Tokihan se myö nähdään tuosta, kun katsotaan. Kymmenes kuudetta katsastettu. Ja ei tainnut olla huomauttamista. Mistäs meillä aukee pelti? Näkyy, niin moottori on kuiva ja siistin näköinen kaikkinensa muutenkin. Ilmansuodatinkin on melko uusi. Huollettu on hyvin, niin kuin ammattiautot huolletaan. Vepastot toimii, ilmastointi toimii. Ylläpitolaturi siitä pitäisi löytyä. Ja taisipa olla niin, että tämä auto on kahdella akulla. Toinen on korilaitteiden akku ja toinen sitten auton oma akku. Muistelisin ainakin näin. Mutta sitten se kaikkein olennaisin jälleen, niin se hinta. Sanoinkohan minä jo vuosimallille, eli 2010 vuosimallinen auto. Niin se hinta sitten niin 23 000 euroa ja sisältää arvonlisäveron. Niin semmosella siitä pääsis ajamaan Mersulla perkele. Niin kuin yksi tubettaja sanoo. Mutta nettikoneesta löytyy myös ilmoitus sitten. Niin. Semmonen keksintö olisi tällä kertaa tarjolla. Kuka häntä halajaa, niin ottaa yhteyttä. Näkymiin.